Tervetuloa Vaasan Palloseuran Matchday Pressiin. Paikalla päävalmentaja Jussi Nuorela sekä Rasmus Leislahti. Palloseura kohtaa Ilveksen perjantaina 7.6. Vaasassa. Jussi, nyt palataan viime viikonlopun Tammisaaren reissusta perjantai-illan valoihin kotikentälle Ilvestä vastaan. Miten sä luonnehtisit Ilvestä joukkueena ja millaista kohtaamista odotat? No Ilves on, sanoisin, KuPSin ohella tällä hetkellä liigan paras joukkue pelillisesti, kun katsotaan. Hyvin samantyylinen kuin KuPSi, että pallollisesti tosi vahva, paljon taitavia, nopeita yksilöitä ja tosi liikkuva peli, sillä monipuolista, että pelaajat vaihtaa paljon paikkoja ja pystyy niin kuin, tykkää tietysti pelaa ja liikuttaa paljon palloa, mutta sieltä myös löytyy niin kuin tosi paljon nopeutta, että sit kun on paikka, niin menee hyvinkin suoraviivaisesti tai joka tapauksessa nopeasti ja ei pelkästään niin kuin syöttämällä, että siellä niin kuin on pelaajia, ketkä pystyy kuljettamaan palloa kovaa eteenpäin ja muuta. Tosi monipuolinen joukkue ja niin ei siinä nyt sen ihmeellisempää. Huomiselle on vähän huhuiltu epävakaisempaa säätä. Miten sä näet, vaikuttaako sää on pelaamiseen kuinka paljon Ilvestä vastaan? No en mä usko, että se tietysti riippuu mitä sieltä nyt tulee, mutta toivottavasti sieltä nyt ei lunta enää tule taivalta. En mä tiedä, se on tietysti, että nyt on viime aikoina tietysti ollut tosi kuuma ja jos se säätila, niin kuin, että lämpötila putoo tuosta noin selkeästi, niin se vaan tarkoittaa sitä, että varmaan niin kuin energiaa riittää enemmän kummallakin joukkueella ja vauhtia pelissä riittää koko 90 minuuttia. Sillä on tietysti ollut vähän raskaita kelejä viime aikoina, mutta että tietysti jos keli on niin kuin tommonen, niin tulee niin sanotusti parempi futiskeli, mutta en mä nyt tuohon sen enempää osaa kommentoida. Rasmus, sä oot saanut vähän pelejä vyölle viime kierroksilla. Mitkä on fiilikset tällä hetkellä ja millaista matsia sä otat vanhaa seuraavassa? Hyvät fiilikset siitä, että päässyt pelaa. Ja koko ajan mitä enemmän minuutteja tulee, niin tuntuu aina paremmalta. Hyvältä nyt tuntuu ja kyllä mä innolla odotan tätä tulevaa peliä, että Ilves on muuttunut paljon siitä kun mä siellä olin, mutta kyllä siellä on vielä muutamia tuttuja, on vahvoja ja nopeita just pelaajia ja innolla odotan peliä huomenna. Onko medialla kysymyksiä? Jussi, viime pelin lopussa Mikko Pitkänen sai jotain osumaa. Mikä on hänen pelikuntonsa huomiselle? Näillä näkymin Mikko ei pelaa huomenna, mutta katsotaan se nyt vielä. Huomenna sit lopullinen päätös, mutta hyvin todennäköistä, että ei pelaa. Jussille, mikä aina kiinnostaa nyt varsinkin Vepsun osalta, kun tässä on ollut näitä poissaoloja, niin ketkä kaikki on tällä hetkellä käytettävissä? Mikko Pitkänen tässä jo käsiteltiinkin. Joo, no tietysti tällä hetkellä pitkäaikaa loukkaantuneet, niin Lindemann on edelleenkin pois. Ronnie Hood on edelleenkin pois. Sitten siellä on Alfi Cigale on edelleen pois. Tällä hetkellä Peter Eletu on pois. Riku Jääskä on pois. Ja sitten tietysti pitkäaikainen Luka Nuorella on pois. Että jos mä nyt oikein muistan, niin tuossa on kaikki tällä hetkellä, ketä on pois kokoonpanosta. Jatketaan sen verran vielä, että tosiaan niin
tuossa on kuitenkin on tuota poissa olevaa porukkaa. Minkälaisia suunnitelmia tässä nyt on, jos katsotaan noita europelejäkin, että eihän ne nyt tässä ensi viikolla eteen tule, mutta tota niin, siellä on osa seuraajista avannut vähän peliä sinne siirtoikkunan suuntaan, että on lainapelaajia, paluumuuttajia ja näin pois. Minkälaisia ajatuksia Vegasissa valmennusjohdolla on tästä tilanteesta? No ei, mun mielestä meillä on kuitenkin ihan semmoinen suht hyvä tilanne, että tossa ei niin kuin montaa semmoista pitkäaikaista ole kuitenkaan. Ja tälläkin hetkellä meillä on nytkin on kuitenkin 20 ehjää kenttäpelaajaa edelleenkin noiden poissaolojen lisäksi. Meillä on iso laaja rinki, että mun mielestä niin kuin määrän takia ei niin kuin tällä hetkellä ainakaan mun mielestä tarvii miettiä, että tarvittaisiin pelaajia. Mutta katsotaan, miten tässä nyt tilanne etenee niin sanotusti siinä kohtaa, kun siirtoikkuna sitä aukeaa. Otetaan sitten viimeisenä molemmille. Kuuluuko puolukka mustaan makkaraan? Musta makkara, sen nimenomaan pitää olla Tapolla ja sitten syödä Tammelan torilla tai Valkeakosken torilla. Ja ei siihen mulle ainakaan kuulu puolukkailla. Taitaa se kuulua kuitenkin. Okei, Kiko Palloseuran ja Ilveksen ottelussa on perjantaina kello 18 Lemon Salt Stadionilla. Kiitos osallistujille, tilaisuus on päättynyt. Kiitos. Kiitos. Menee ihminen.